Okei, härkätaistelu. Mikä on härkätaistelun psykologia? Espanjassa niin härkätaistelun psykologia. Härkä niinku isän isä. Härkäpsykologi isä. Niinku espanjalainen pikkupoika monta kertaa sanoo, mun isä on kauhean musta ja vahva. Niin kuin härkäkin. Niin kuin härkäkin. Mun isä on kauhean iso ja musta niin kuin vahva. Niin kuin härkä. Niin. Härkätaistelun psykologia. Niin. Härkä psykologoi isää. Ja poika niin se härkä psykoloi poikaa. Se on sille keimailevalainen, homoseksuaalisesti. Sitten härkätaistelussa niin isä ja poika tanssivat siellä keskenään, tiedätkö? Isä ja poika. Ja mitä se psykologoi se punainen viitta? Tiedätkö mitä se psykologoi se punainen viitta? Red Rugeria, eli saksalaista. Eli Red Rugeria. Se tulee tälle, ei se isä tule poikaansa. Niin. Ja arma tapahtuu lopussa. Isä tulee poikaansa. Ja se työntää sen miekan sitten teattariasunen. Isä tulee poikaansa. Isä ja pojan välinen homopedofilinen suhde, psykopaatti ja natsismi. Niin tää on niinku espanjalaista kulttuuria. Niin, tiedätkö, se työntää sen miekan sinne niinku. Niin, se tappaa sen härän. Niin. Isä ja pojan välinen homopedofilinen suhde, psykopaatti ja natsi. Tää on härkätaistelu. Ne taistelee siellä. Ja väistöllä sitä härkää. Härkä symbolisoi isää, niinku isää. Ja härän sarvet isän kullia, ei.